Saa aloittaa, kun tuntuu siltä. No, tää juttu liittyy tämmöiseen satuaapinen kirjaan, jota mä luin pienenä tyttönä Lohjalla. Täällä on tämmöinen kuva, johon mä olin erikoisen ihastunut. Tässä on tämmöinen, niin kuin katsotaan ylhäältä rinteeltä alas, siinä on luistinrata ja sitten siinä on katu, tämmöinen urbaani katu, että siellä näkyy myös satama ja tehtaan piippu, että tän on täytynyt olla iso kaupunki. Ja jostain syystä tämä kuva viehätti mua hirveän paljon. Ja sitten kun kohtalo minut aikanaan toi Helsinkiin ja kun ensimmäinen lapseni syntyi, muutettiin tänne ja mentiin Brahen puistoon, niin yhtäkkiä mä muistin tämän kuvan. Jotenkin niin kun mä olin etsinyt tätä maisemaa koko ikäni ja sieltä mä sen sitten löysin. Ja siellä Brahen puistossa mun kaksi vanhinta lastani ottivat ensimmäiset askeleensa. Tosin mun mies sanoo, että me ei koskaan asuttu Kalliossa, vaan Alppiharjussa, koska näiden kaupunginosien rajahan menee siinä Hesarilla. Mutta mun mielestä Kallio on jotenkin suurempaa kuin tällaiset pikkumaiset kaupunkirajat. Kiitos.